No niin, tervetuloa Mika Kästiin. Tämä on meidän ensimmäinen episodi. Loistavaa, että olet täällä. Minä olen Jason Surakka, Mika Aaltolan tiimistä. Ja seuraavalla kerralla täällä on varmaan joku toinen vieras. Mutta kiitos, että olet mukana tässä. Totta kai, siis ilman muuta. Ja kiitos Jason, kun keksit tämän idean. Takana on melkoinen viikko. Kansalaisaloite on mennyt läpi. Syyrian tilanne on muuttunut radikaalisti. Samalla maailmanpoliittinen tilanne elää eräänlaisessa murroksessa. Niin lähdetään liikkeelle nyt siitä, että sä oot ollut täällä vähän yli 5 kuukautta. Niin miten ensimmäiset kuukaudet meppinä ovat sujuneet? Mikä on ollut yllättävintä tässä työssä? No siis yllättävintä on se, että tämä on oikeasti mielenkiintoista. Että verrattuna siisteihin sisätöihin UPin johtajana elämä oli aika vauhdikasta, totta kai tutkimusta ja johtamista ja televisiostudioita ja ihmisille sodan avaamista eri puolilla Suomea. Mutta täällä pääsee käsiksi hyvin merkityksellisiä juttuja ja se on kai se, mitä ihmiset elämässään niin kuin hakee. Päivät menee nopeasti, 8:00 9:00, aamu 8:00, niin yhtäkkiä se pätkä vaan menee ja sen jälkeen sitten niin kuin hotelliin nukkumaan ja latautuu seuraavaan päivään täysillä, kun täällä kerta ollaan Suomen asioita edistämässä. Mikä eniten on yllättänyt on ehkäpä tuo juuri, että tämä on tosi mielenkiintoista ja on positiivisesti yllättynyt siitä tietotaidosta, mitä esimerkiksi täällä kansainvälisten asioiden valiokunnassa niin ihmisillä on. Eri puolilla maailmaa sattuu ja tapahtuu tällä hetkellä paljon ja niistä tunnutaan myös tietävän. Koneisto toimii tehokkaasti ja asioihin voidaan vaikuttaa. Jep, just näin. Ja yhtäkkiä onkin joulukuu. Tämähän on mennyt todella nopeasti. Mutta siirrytäänpä maailmanpolitiikkaan. Puhuin nopeasti tuosta Syyriasta, niin maailmanpoliittiset jännitteet näkyvät monilla alueilla. Jos mietitään tätä Syyrian tilannetta, niin miten näet tämänhetkisen epävakauden ja sen historialliset ulottuvuudet ja ehkä millainen rooli EUlla mielestäsi on tässä kriittisessä kysymyksessä? No siis Assadin hirmuhallinnon aikaa 40 vuotta, hyvin verinen, varmaan yksi verisimpiä hallintoja maailmassa. Ja tietenkin loppumetrit viimeiset 10 vuotta sisällissodassa. Venäjän interventio tapahtui siinä sitten samalla, eli Assad pelastettiin Venäjän toimesta, Iranin toimesta ja Hizbollahin toimesta. Ja nyt kun Hizbollah on poistettu sotilaallisessa mielessä kartalta Israelin toimesta, niin tavallaan se valtatyhjö rupesi olemaan selkeä. Assad matkusti Moskovaan, haki sieltä tukea, mutta kun Venäjällä ei ole paukkuja, Venäjäkin on ylivenynyt, niin sitten päädyttiin tähän, että hallinto romahti. Ja nyt toivon syyrialaisten puolesta, että maassa koittaisi paremmat ajat. Satoja tuhansia on kuollut viimeisten vuosien kuluessa. Miljoonia on muuttanut maasta pois, että paluu normaali onnistuisi, mutta tietenkin usein tuommoisessa tilanteessa niin ei päästä sopuun sitä vallanjaosta eri ryhmittymien ja eri maantieteellisten Syyrian osien välillä ja sitten saattaa tulla ainakin jossakin mittakaavassa kahnauksia. Sitten ulkoiset voimavaltiot, Turkki, Iran, Saudi-Arabia, Venäjä, Yhdysvallat, Kiina, kaikilla niillä on omat intressinsä tässä pelissä ja sitä huttua on keittämässä aika moni, niin saattaa olla, että siinä on niin kuin vähän räiskyy välillä, mutta luulen, että kaikki intressissä olisi vakautuminen ja ehkä keskeisin viesti tässä on, että Venäjän kyvyt loppuivat kesken. Se ylläpiti Syyrian kautta ei ainoastaan Assadin hallintoa, vaan etelässä, Afrikassa, operaatioitaan Libyassa, Malissa, operaatioita, jotka tarkoituksena oli epävakauttaa, sotkea ja saada ihmisiä liikkeelle kohti Eurooppaa. Eli tämä oli se Putinin iso suunnitelma ja se osittain nyt epäonnistui. Hänen voimavaransa riittävät Ukrainassa asemasotaan tällä hetkellä. Kyllä, ei siinä kestänyt kuin vain 3 päivää ja venäläiset on jo vetäytymässä Syyriasta. Mutta palataan nyt tähän EUn poliittiseen tilaan, niin demokratian tila on noussut jälleen keskusteluun. Esimerkkinä Romania, jossa vaalivaikuttaminen ja instituutioiden hauraus herättävät huolta. Me nähdään vaikuttamista TikTokissa ja muilla somealustoilla. Niin millä tavoin EU voi vahvistaa demokratiaa jäsenvaltioissaan
ja ehkä ehkäistä tällaisia ongelmia tulevaisuudessa? No ehkä EUlla on se keskeinen asia on se visio tulevaisuudesta, että EU-ajatuksenahan on pitänyt sisällään sitä, että puhalletaan yhteen hiileen, jotta taloudellinen hyvä ja ihmisten rauhanomainen kanssakäyminen Euroopassa lisääntyy ja samalla pystytään niin kuin olemaan myös geopoliittinen toimija. Aikoinaan EU perustettiin osittain blokkaamaan Neuvostoliiton leviämistä ja kommunismin hiipimistä lännemmäksi. Eli siinä oli oma järkensä. Eli tämä visio säilyisi jollakin lailla. Nyt kun ollaan ääritilanteessa ja politiikka on tämmöistä vähän antipolitiikkaa, eli ei äänestä niinkään jonkun vision puolesta, vaan äänestetään jotakin vastaan, joka nähdään demonisena ääripäinä, niin erityisesti se vastuu kuuluu tietysti niille, jotka pyrkii niin kuin saamaan aikaan jotain synteesiä, jotain yhteistä eteenpäin menoa tässä kaikessa tuoksinassa. Eli tärkeää olisi saada sitä liima-ainesta, jolla saadaan myös sitä visiota, sitä positiivista kuvaa, koska sitä ihmissydän sitten loppujen lopuksi kaikkein eniten kuitenkin haluaa. Parempaa tulevaisuutta itselle ja lapsille. Ja sitä tässä maailmanajassa, joka on uhkaähkyinen, jossa on sotilaallisia uhkia, on ja luontokatoa, on ilmastohuolia, niin sitä eteenpäin menoa kuitenkin ihmissydän kaipaa. Ja sitten pitää löytyä se poliittinen voima mobilisoida tarpeeksi ihmisiä sen ympärille, niin sitten päästään tästä antipolitiikasta ja vastakkainasettelusta niin kuin pois vähitellen, mutta ei se helppo ole. Tämä on tämmöistä demokratian murrosaikaa. Siihen liittyy myös teknologia, jonka tässä Romanian tapauksessa mainitsit, eli uudet teknologiat ja ihmisten kanssakäyminen, joka on enemmän algoritmiperäistä, kun se tapahtuu sosiaalisen median alustoilla, niin sitä ei näin kuin enää kahvilakeskustelun tämmöinen juonenkäänteet ohjaa, vaan sitä ohjaa siis kaupalliset alustat ja pahimmassa tapauksessa vihollisvaltioiden operaatiot, niitä algoritmeja, se on heidän omistuksessaan ja ne kuuluisivat äänestäjille ja kansalle. Demokratia pitää palauttaa ihmisille. Kyllä, ehdottomasti. Ja samanlainen tilannehan näkyy myös Saksassa ja Ranskassa, jossa polarisaatio on kasvussa ja ehkä poliittinen päätöksenteko eräänlaisessa jarrutilassa, että siellä on sitä letargisuutta ja se toki heijastuu ja läikkyy tänne niin kuin EUn parlamenttiin. No se juoni on niin kuin hukassa, että ne isot puolueet, jotka rakensivat aikoinaan Euroopan tuhkasta toisen maailmansodan jälkeen, niin tavallaan se projekti sai jonkunlaisen päätepisteeseen ja nyt tarvittaisiin uusia poliittisia voimia, joko vanhojen puolueiden uudistumista tai sitten uusia poliittisia voimia, jotka kykenevät niin kuin luomaan sitä visiota niin kuin nyt seuraavaksi 50 vuodeksi sitä Euroopan rakentamisen, jälleenrakentamisen ja samalla myös puolustuksen keskeistä viestiä. Kyllä. Puhutaan tästä puolustuksesta nyt vähän lisää. Tilanne Ukrainassa on tietenkin yhä epävakaa ja samalla sekä Ranska että Saksan poliittiset ääripäät suosivat ehkä tällaista vähän vetäytyvämpää linjaa ulkopolitiikassa. Yhdysvaltain tuleva presidentti Donald Trump, niin hänen mahdollinen vaikutus tuo tähän lisää muuttujia. Hän on puhunut rauhan aikaansaamisesta 2 päivässä, mutta myös Putinin häviöstä ja myös siitä potentiaalisesti Naton jättämisestä, mikäli EU ei satsaa omaan puolustukseen. Niin miten näet Ukrainan tulevaisuuden, kun otetaan huomioon just nämä paineet ja myös nämä Euroopan sisäiset haasteet? On siis sama poliittinen myllerys on myös Yhdysvalloissa, eli sielläkin politiikkaa sävyttää ristiriidat. Nyt vaalit kuitenkin olivat siinä määrin käänteen tekevät, että valta selkeästi annettiin yhdelle osapuolelle, yhdelle poliittiselle voimalle, republikaanipuolueelle. Ja tämä luo niin kuin selkeyttä siihen Trumpin hallintoon. Se ei ole ehkä yhtä kitkainen kuin silloin ekalla kertaa. Hän on myös vähän kokeneempi. Ja varmasti niitä ensimmäisen kauden ihmisiä myös otetaan hallintoon mukaan. Eli he tietävät jo vähän enemmän, miten niin kuin suurvaltaa johdetaan. Todennäköisesti sisäänpäin kääntynyt on ne ensimetrit. Ei hän tule niin kuin ulkopoliittisesti tekemään niin kuin isoja aloitteita, vaan ehkä se alkaa sitten maahanmuuttohätätilan julistamisella ja
ja sisäisillä asioilla. Ja se on itse asiassa tyypillistä Yhdysvalloille tämän kaltaisena aikakausina, kun Yhdysvalloilla on sotilaallisia siteitä ja sidoksia ja liittosuhteita niin monen 10 valtion kanssa ympäri maailmaa, kun sodat maailmalla kiihtyvät ja se Yhdysvaltojen taakka näistä sitoumuksista niin kuin nousee, niin silloin on Yhdysvallat luontaisesti ennen ensimmäistä maailmansotaa, ennen toista maailmansotaa niin kuin vähän vetäytyi. Mutta en usko, että Yhdysvallat kuitenkaan jättää maailman omalle mantereelleen 2 valtameren suojaamana, vaan kyllä tämä on vähän erilainen maailma kuin se on ollut aikaisemmin. Eli ne sidokset on siinä määrin tiiviitä. Kauppasuhde Eurooppa on tavattoman tärkeä Yhdysvalloille. Tärkeää olisi se, että päästäisiin eteenpäin transatlanttisissa suhteissa, luotua hyvä, iso, laaja paketti Yhdysvaltojen kanssa, koska Trumpin on vaikea ymmärtää semmoisia pikkusiivuja, että puhutaan isoista, puhutaan energiasta, sitä tarvitaan Yhdysvalloista, LNG:tä, puolustusta. Siinä Eurooppa aika usein on turvautunut yhdysvaltalaisiin puolustusteknisiin ratkaisuihin, että kyvykkyydet saadaan kuntoon. Eli jos tarjotaan iso diiliä, niin mä luulen, että tämä menee oikeastaan aika hyvin. Ukrainan kohdalla en usko, että Trump haluaa aloittaa isolla ulkopoliittisella epäonnistumisella sillä, että Kiova luhistuisi ja Venäjälle annettaisiin jokin niin kuin valttikortti, jota sitten tulisi käyttämään myöhemmin suhteessa muihin Euroopan valtioihin. Luulen niin, että Ukrainan tuki tulee jatkoon, mutta Trump vaatii, että Eurooppa osallistuu siihen enemmän. NATO-suhde tulee olemaan tiivis erityisesti niihin valtioihin, jotka satsaavat tarpeeksi puolustukseen. Trump on itse puhunut viime keväänä 3%. Eli maihin, jotka ottavat sen tosissaan, niin se suhde niihin maihin pysyy kunnossa. Yhdysvaltojen NATO-suhteen tämmöinen ehdollistuminen on ollut pitkäaikainen trendi Yhdysvalloissa. Yhdysvallat on aina vaatinut, että Eurooppa käyttäisi enemmän, koska heistä tuntuu epäreilulta, että he hoitavat Euroopan takapihan asioita. Saatika sitten Euroopan sisällä, niin kuin Ukraina on, niin Yhdysvallat joutuu ottamaan päävastuun. Että kyllä se vastuu enemmän siirtyy täällä eurooppalaisille ja siihen tarvitaan sitten EUta, että niitä yhteisiä varoja saadaan puolustusteollisuuden tueksi. Ja Suomikin tästä hyötyy, koska me ollaan se valli, joka pitää huolta puolesta EU-rajasta Venäjän kanssa ja puolesta Naton rajasta Venäjän kanssa. Eli me ollaan tässä isoja edunsaajia, jos me päästään yhteiselle aaltopituudelle täällä EU:ssa siitä, miten voidaan kehittää jäsenmaiden puolustusteollisuutta. Ja sitten se Natolle tuottaa sitä, että se 3. artikla, jossa siis NATO-maat on sitoutunut ylläpitämään riittävää puolustuskyvykkyyttä, jotta se 5. artikla voidaan niin kuin jonain päivänä laukasta, jos se vaade siihen tulee. Niin tässä nämä 2 instituutiota, NATO ja EU, voidaan niin kuin, juottaa paremmin toisiinsa, ainakin se logiikka tukee toinen toista. Joo. Ja luulen, että Trumpinkin Yhdysvallat ymmärtää tämän, koska heillä on sitten siellä se Kiina-haaste ja siinäkin Yhdysvallat sitten tarvitsee liittolaisia myös Euroopassa ja tähänkin meidän tulee olla valmiita, että Kiina ei välttämättä ole enää pelkkä globalisaation moottori, johon siirretään tuotantoa ja työpaikkoja, vaan yhä enemmän siitä tulee arvaamaton toimija ja jossain määrin jopa vihamielinen. Ehdottomasti. Puhuit just tuosta puolustusyhteistyön tärkeydestä Ukrainassa ja siitä puhui myös presidentti Niinistö omassa raportissaan. Samalla hyvä raportti olikin. Oli ja tiivis. Ja komissaari Kubilius on korostanut tätä 500 miljardin euron lisäpanostusta EUn puolustuskyvyn vahvistamiseksi. Niin kuinka realistisena pidät tätä tavoitetta ja mitä merkitystä sillä olisi EUn strategiselle autonomialle? No, hyvä. Saatiin hyvä puolustuskomissaari Liettuasta ja häntä kuulleneena ja tavanneena voin sanoa sen, että hänellä on kyllä aika selkeä visio, että se puolustusteollinen ja puolustuspoliittinen visio on tällä hetkellä tavattoman selkeä. Ei se tarvitse ruudinkeksiä olla, että ymmärtää, että mistä päin uhka tulee. Nyt tarvitaan niitä resursseja
Hän on puhunut 500 miljardista vuoden sisään. Sitä kannattaa katsoa aika tarkasti, että mihinkä Eurooppa tällä hetkellä käyttää varojaan. Että saattaa olla niin, että Euroopan oikea käsi ei tiedä, mitä vasen tekee, ja on paljon erilaisia ohjelmia, joiden strateginen merkitys tavallaan ei ole loppuun asti mietitty, ja nyt pitää niin kuin miettiä nämä ohjelmat uusiksi. Sieltä löytyy ja vapautuu varmaan resursseja niin kuin Euroopan eksistentiaalisten uhkien hoitamiseen, jotka on niin kuin territoriaalinen EU-maiden puolustus. Sieltä löytyy jotain, ja kyllä viime kädessä tämä erityisesti Suomea koskee se Venäjän uhka tulevien vuosien kuluessa. On puhuttu vuodesta 2030, milloin se voisi niin kuin realisoitua. Puhutaan niistä äärimmäisistä asioista, eli sodasta jäsenmaata kohtaan, ja se on sen verran eksistentiaalinen, että kyllä sitä yhteistä velkaakin tässä tilanteessa voidaan harkita. Siinä on tietysti tärkeää, että mikä se mekanismi on, kuinka sitä jaetaan. Meillä Suomessa ei ole siis eurooppalaisesti ottaen kuin pientä ja keskisuurta puolustusteollisuutta, että myös siihen satsataan, ja sitten päästään sopimukseen Britannian ja Yhdysvaltojen kanssa, että mikä määrä eurooppalaisia komponentteja niissä pitää olla. Eli kokonaisuus on itse asiassa melko selkeä, geostrategisesti äärimmäisen selkeä, mutta sitten kun mennään lainsäädännön detaljeihin, niin siellä saattaa helposti niin kuin kummitella erilaisia piruja. Just näin, eli instrumentit on, mutta niitä ei ehkä käytetä. Esimerkiksi Euroopan investointipankki. Kyllä, ja siellä on, ja sitten Venäjän jäädytetyt varat. Eli kyllä jos sitä katsotaan hyvin tarkasti ja käännetään joka kivi, niin kyllä sieltä löytyy se vaadittava summa. Mutta se lainaakaan ei voi täysin tässä asiassa poissulkea, koska puolustus on se perusasia, se on se peruskallio. Jos se pettää, niin sitten ei ole sitä rauhaa enää, joka on niin kuin Euroopan suurimpia saavutuksia. Juuri näin. Puhutaan nopeasti Itämeren tilanteesta. Venäjä vähän härnää meitä suomalaisia ja muitakin valtioita siellä silloin tällöin. Vedenalainen infrastruktuuri, mukaan lukien datakaapelit, ovat äärimmäisen tärkeitä meille. Kuinka suuri merkitys tällä infrastruktuurilla on sitten niin kuin EUn kilpailukyvylle ja turvallisuudelle? No kyllä sitä pitäisi kehittää, ja tämä on myös maailmanlaajuisempi uhka, että Kiina ja Venäjä on datakaapelejen parissa työskennellyt niitä katkoen ympäri maailmaa. Eli tämä maailmanlaajuinen uhka, että meidän pitää siis turvata ne kehittämällä aktiivisempaa otetta tuohon asiaan. Eli se, että kaapelit ei vaan kökötä siellä merenpohjassa Itämerellä, joka on matala meri, vaan ne aistii niin kuin ympäristöä, että siinä on järjestelmät, jotka niin kuin Venäjä ja Kiina ymmärtää siellä olevan, ja sinne ei voi mennä jäämättä kiinni niistä tekosista. Meridroneja voitaisiin kehittää. Suomessa ei ole sukellusveneitä, ehkä niitäkin pitäisi olla, mutta Ruotsilla niitä on, eli sitä merenalaista valvontaa pitäisi tehostaa. Ja datakaapeleissa voisi olla sensoreita. Joo, kyllä. Nokialla itse asiassa on datakaapeli, eli suomalainen tuote on olemassa, joka voisi hyvinkin käydä kaupaksi myös maailmalla. Eli investointeja myös tähän tarvitaan, koska 99% datasta menee näitä merikaapeleita pitkin, loppu menee satelliittien kautta, jotka nekin on haavoittuvia. Kyllä. Eli tämä moderni elämäntyyli, niin kuin me sen tunnemme, niin se vaatii merenalaisen infrastruktuurin, ja sen suojaaminen on silloin kriittisen tärkeää. Siellä kulkee meidän finanssitransaktiot, ja siellä kulkee sinun ja minun niin kuin somesisällöt aina jossakin vaiheessa, ja siinä pitää sitten tehdä tiivistä valtioiden välistä yhteistyötä, mutta myös yksityiset yritykset, jotka ylläpitää näitä datakeskuksia ja kaapeleita, ne on yksityisessä omistuksessa usein, saatika sitten sosiaalisen median valtavan mittaluokan yritykset, ne pitää saada mukaan näihin yhteisiin talkoisiin, jotta sieltä saadaan tällaiset roistot, jotka niitä käy katkomassa niin kuin pois. Ja Venäjän kyberhäirintä Suomessa on ollut hyvin laaja-alaista viime aikoina, kohdistunut erityisesti pankkisektoriin. Jep. Eli Venäjä tekee tätä härnäämistä tarkoituksena osoittaa meille meidän heikkoutta, ja siihen Venäjä itse asiassa uskookin, että me ollaan heikkoja. Ei se muuten olisi
hyökännyt Ukrainaan, jos ei se olisi nähnyt, että Eurooppa on heikkoja, vaan Venäjä näkee paljon mahdollisuuksia täällä. Toivotaan, että Venäjä on ylivenynyt ja vielä heikompi itse ja me ryhdistäydymme. Kyllä siitä ensimerkkejä on näkyvissä jo täällä Brysselissä, että tämä homma otetaan niin kuin tosissaan. Kyllä. Mainitsit tuossa nopeasti myös Kiinan roolin, kun puhutaan näistä datakaapeleista. Kiinahan aktiivisesti katsoo näitä signaaleja ja sitten tulkitsee näitä eri skenaarioita. Selvää on, että Kiinan vaikutusvalta Euroopassa kasvaa jatkuvasti. Miten EU voisi tasapainottaa kaupalliset ja strategiset intressinsä suhteessa Kiinaan ja sitten vielä mitä vaikutuksia tällä voisi olla EUn geopoliittiseen asemaan? No kyllä siis Kiina on koko ajan riskaapelimpi paikka, siis maan sisäinen kehitys, taloudellinen kehitys ja ulkoinen laajentumishalukkuus, ne menee vähän nyt käsi kädessä ja selkeästi Taiwanin suhteen maalla on suunnitelmia, jotka on jopa julkilausuttu ja itse asiassa se, mitä tuolla Itämerellä on tapahtunut vuoden kuluessa, niin sopii hyvin Kiinan tämmöiseksi harjoituskentäksi siitä, että mitä maa tekisi, jos se oikeasti aikoo saartaa Taiwanin. Eli se katkoo merikaapelit, katkoo satelliittiyhteydet, estää niin kuin liikenteen Taiwanin, eli tekee juuri sitä, mitä se nyt on Itämerellä vähän kokeillut. Ja Venäjähän mielellään katsoo, miten tuo kokeilu niin kuin sujuu. Jep. Että miten niin kuin asiat on toteutettavissa helposti. Muuten Kiina on läsnä eri puolilla maailmaa. Afrikasta Etelä-Amerikkaan. Kiina on hyvin tärkeä strateginen toimija ja kaksinapaistuvassa maailmassa, jossa Yhdysvallat on vielä se ainoa iso globaali suurvalta ja sitten nouseva Kiina, niin niitä yhteenottoja, niitä saattaa kitkapintoja sitten syntyä. Usein tämän kaltaiset tilanteet ei ole niin kuin ratkenut ilman niin kuin sarjaa, joko peräkkäisiä tai yhtäaikaisia sotia. Eli olemmeko me just todistamassa tämän aikakauden niin kuin syntyä, konfliktien aikakauden syntyä. Se itseään huolettaa paljon ja yleensä paras tapa pienelle maalle, kuten Suomelle, on varautua, hankkia oma puolustus sille tasolla, että Suomeen ei ole tulemista ja se valli, Euroopan valli kestää Suomen suunnalla. Ja sitten on myös sitä ulkopoliittista liikkumavaraa Venäjän naapurina. Mitä vahvempia me olemme puolustuksellisesti, niin sitä enemmän meidän diplomaatit voivat sitten edesauttaa erilaisia hankkeita maailmalla, oli ne sitten Kiinan tai Yhdysvaltojen suhteen. Mutta vaikeaa se on Kiinan vaikutusvallan estäminen, koska on paljon sellaisia maita, jotka haluaa vähän niin kuin peesata Kiinaa, nauttia tavallaan siitä taloudellisesta hyvästä, mitä Kiina voi tuottaa ja vaihtoehdosta, minkä se tarjoaa sitten lännelle. Ja nämä maat, nämä niin sanotut aidalla istujat, ne niin kuin heiluu vähän kumpaankin suuntaan ja pyrkii hyötymään vähän kummastakin osapuolesta. Se on aika luonnollinen tämän kaltaisten maailman aikojen niin kuin ilmentymä. Ja miten sitten näiden kanssa tullaan toimeen, milloin ne tavallaan, tai miten ne saadaan toteuttamaan meille strategisesti tärkeitä päämääriä, esimerkiksi Euroopan pääsyä raaka-aineille, strategisiin teknologioihin, miten tämä niin kuin onnistuu. Se on sitä Euroopan suurstrategiaa ja sitä täällä on liian vähän mietitty ja tulevaisuudessa toivon ja itse ainakin se tulen kantaa niin kuin oman korteni siihen kekoon, niin sitä eurooppalaista geostrategista ymmärrystä, niin sitä pitää niin kuin terottamista päästyä, vaikkakin samaan aikaan nähdään ongelmia Saksassa ja Ranskassa ja Britannia erosi EUsta, että ei tämä mitään helppoa tule olemaan. Ei missään nimessä ja puhuit tuosta teknologisestakin kilpailusta ja erilaisista kamppailusta, niin kyllähän Eurooppa edelleen yrittää pysyä perässä. Osaamista meillä on, mutta ehkä se tahtotila on nyt vähän jumissa. Niin kuinka suurena riskinä näet esimerkiksi kyberhyökkäykset tai sitten strategisen teknologian valumisen ulkopuolisten toimijoiden haltuun, esimerkiksi Kiinan, ja miten EU voisi parantaa tätä teknologista resilienssiä? No siis olemalla vähemmän naivi, eli erityisesti Kiinan suhteessa me ollaan oltu vähän hövelejä ja jopa annettu teknologiaa Kiinaan, sitten varastanut sitä niin paljon kuin se on ehtinyt. Se
Kiinassa se nähdään jopa moraalisena hyveenä, koska he tulee takamatkalla ja länsi on heitä niin paljon sortanut, niin se lännältä vohkiminen, niin sitä ei nähdä paheena. Tätä kautta niin kuin kaupallisesti Kiinan kanssa niin ei päästä sopimusperäisiin ratkaisuihin. On vaikea niin kuin eurooppalaisten tuotteiden päästä Kiinaan samalla lailla kuin kiinalaiset tuotteet pääsevät Eurooppaan. Ja Kiina ikävä kyllä vaikuttaa meihin enemmän kuin me vaikutamme Kiinaan. Et siihen pitäisi löytää niin kuin selkeä sävel. Varsinkin nyt, kun Trump tulee olemaan paljon tiukempi Kiinan suhteen, niin ehkä olisi järkevää niin kuin omaksua siitä niin kuin linja myös itselle. Se vaihtoehtona tavallaan tämmöinen kolmas tie, niin se on epämääräinen geostrateginen valinta ja se saattaa olla hyvin riskialtis tie Euroopalle, niin luulen, että tämä tämmöinen selkeämpi visio sitten kuitenkin voittaa. Ja jos Kiina palaa niin kuin sen maailmanjärjestyksen piiriin, minkä me olemme oppineet tuntemaan, tai sen uusittuun muotoon, niin hyvä näin, mutta voi olla, että Kiina on kuitenkin yhä hostiilimpi, yhä vihamielisempi toimija tulevaisuudessa. Ja Kiinalla on kuitenkin resursseja verrattuna muihin globaalin etelän maihin niin paljon enemmän, että niiden rooli sitten on vähän niin kuin olla enemmän sivustakatsoja ja yrittää nauttia tavallaan eduista, joita saadaan Kiinalta, joita saadaan Euroopasta ja saadaan lännestä. Se kilpajuoksu on tällä hetkellä monin paikoin maailmaa käynnissä. On ja ehkä moni suomalainen, kun tullaan niin pienestä maasta, niin miettii, että mikä meidän rooli on. Että yhtäältä niin Kiina vaikuttaa teknologiapuolella, KV-kaupassa, Venäjä uhkaa meidän elämäntapoja ja ehkä sitä peruseetosta, johon me ollaan aina uskottu. Ja sitten poliittinen tilanne lännessä on yhä epävakaampi ja polarisaation kasvussa. Niin mikä on Suomen rooli tässä suuressa poliittisessa pelissä? No, ehkä se on se vakaus. Ja toivottavasti Pohjolassa se vakaus tulee säilymään. Eli puolustuspoliittisesti on puhunut sitä Pohjolan linnakkeesta, mutta myös poliittisessa mielessä, että se meidän niin kuin yhteiskuntamalli ja luottamus tulee niin kuin säilymään, mutta helppoa se ei tule olemaan niin kuin tulevissa myrskyissä. Suomen rooli, Suomihan usein ajatellaan vähän sellaiseksi historiattomaksi maaksi, jossa on vain huipputeknologiaa ja hyvinvointia ja me halutaan jopa markkinoida tätä puolta itsestämme, mutta enemmän kannattaisi kertoa se Suomen oikea tarina, se satoja vuosia kestänyt niin kuin nousu vakaaksi valtioksi, maailman vakaimmaksi valtioksi, yhdeksi tasa-arvoisimmista maista, jossa on suhteellisen kestävä myös luontosuhde, niin tätä kannattaisi tätä isoa tarinaa kertoa myös täällä Brysselissä, että ei yritetä kertoa semmoista historiatonta tarinaa jälki-Nokian maasta, joka tulee ja rauhan välittää ja ratkaisee maailman ongelmat. Tämä oli se 2000-luvun ja 2010-luvun semmoinen niin kuin harhaoppi, niin palata ankkuroituneeseen maahan, jossa on selkeä strateginen mieli. Tiedetään, mistä suunnasta vihollinen tulee, mutta tiedetään myös suunta tulevaisuudessa, jossa on niin kuin parempi, voimakkaampi, turvallisempi olla. Kyllä. Suomi on myös siinä mielessä hyvä, että kun puhutaan kriisinkestävyydestä, niin se on meille tuttu termi, mutta ehkä etelä-eurooppalaisilla on ainakin itse huomannut, niin ne ehkä ihan ymmärrä sitä. Puhutaan just huoltovarmuudesta, tämän tyyppisistä teemoista, niin se on ikään kuin mysteeri näille kaikille muille. Mutta nyt on tullut tämä Niinistön raportti, ja ehkä täällä ollaan havahduttu semmoiseen ajattelumalliin, että Suomella on muutakin tarjottavaa kuin se hyvä koulutus ja terveydenhuolto, että me osataan tämä puolustuspeli tosi hyvin. Hyvä havainto. Hyvin rationaalisia tässä pelissä. Kyllä, miten EU voisi vahvistaa sitä kriisinkestävyyttä? No, se on juuri, että omaksutaan tavallaan. Suomihan aina niin kuin, sotien jälkeen Suomen huoltovarmuushan rakennettiin vähän sille ajatukselle, että Suomi on saari ja sen pitää turvata ne elämänlankansa
maan sisällä ja maan ulkopuolella, Itämerellä ja arktisella alueella ja suhteessa länteen eli Ruotsiin. Jep. Eli se oli semmoinen sotatalousmalli, joka oli juurena sille meidän huoltovarmuusajattelulle. Ja se ajattelu on elänyt ja tavallaan se nyt vähän palaa siihen niin kuin juureensa, josta se on syntynytkin, koska ne sotilaalliset uhat alkaa olla siellä Itämerellä, josta Suomi on tavattoman riippuvainen. Eli tämän ymmärryksen tuominen. Monin paikoin se ymmärretään muualla maailmassa, mutta sä olet oikeassa siinä, että sitä ei välttämättä aina tajuta läntisessä Euroopassa. Australiassa, joka on kaukana ja meren keskellä, se ymmärretään. Siellä puhutaan näistä elämänlangoista ja niiden turvaamisesta. Ruotsissa jossakin määrin on samankaltaista ajattelua. Baltiassa sitä on, että kyllä sitä on leviämässä vähitellen sitä, että sitä iskun kestävyyttä saataisiin kuntoon ja saataisiin se myös niin kuin aktiiviseksi, eli pois passiivisesta mallista, että odotetaan vaan ja yritetään kaikkiin mahdollisiin häiriöihin ja vikaantumisiin ja konflikteihin sopeutua, vaan siis ymmärrettäisiin se, että proaktiivisesti vaikutetaan, että niitä iskuja ja häiriöitä ei tapahdu ylipäätään. Eli ollaan aina niin kuin askeleen kaksi edellä, mieluummin kuin monta askelta takana. Jep. Sitten lopuksi hieman kevyempään, niin nyt kun parlamenttiviikot tältä vuodelta lähenevät loppua ja toiseksi viimeinen ja ensi viikko Strasbourgissa ja sitten joulu häämöttää, niin kysyisin ihan tämmöisen neutraalin kysymyksen, että mikä on sun lempijouluruokasi? No, tuossa vaimon kanssa puhuttiin niin kuin riisipuurosta ja luumukastikkeesta, niin kyllä siinä autossa keskustelu niin sai veden kielellä, eli kyllä se tohon suuntaan menee. Suklaa tietenkin kuuluu myös jouluun, että saa vähän niin kuin mässäillä ja kun käydään tuolla Keski-Suomessa ja sieltä mennään Savoon, niin Kirsin juuret, jotka on siellä Karjalassa, vaimon juuret, niin se Karjalan piirakka ja se pitää itse leipoa. Kyllä. Niin kyllä nämä kaikki siihen jouluun kuuluu ja semmoinen rauhallisuus ja yhdessäolo. Ja just sellainen tavallaan melko verkkainen suomalainen onnenhetki, joka ei tarvitse mitään valtavaa melskettä ympärille, vaan rauhoittumista. Sitä tässä kaipaa. Kyllä. Ihmiset, jotka seurata keskustelua, ehkä tiedät, että tämän jälkeen me mennään sitten tekemään meidän yhteistä riisipuuroa. Mutta ehkä sitten ihan viimeisenä kysymyksenä, niin nyt kun maailman tilanne on edelleen epävakaa ja ihmisillä on paljon erilaisia huolia, taloudellisia, mutta myös ulkopoliittisia, niin jos sulla olisi yksi joulutoive, joka toteutuisi, niin mikä se olisi? Kai se on, että asiat jatkuisi niin kuin vakaana ja se, että se arjen turvallisuus ei häiriintyisi, eli epävarmuus. Sotahan on äärimmäistä epävarmuutta, jolloin sä et tiedä seuraavasta tunnista, päivästä, että onko ne ihmiset enää elossa, jotka sulle on rakkaita. Se suomalainen onnihan on sitä, että asiat pysyy verkkasina ja ne on tyyniä ja ne on toistuvia. Että tämä pysyisi, eikä se epävarmuus, se radikaali versio niin kuin leviäisi sieltä sodan keskipisteestä. Kyllä. Kiitos paljon, Mika. Kiva rupatella ja seuraavat 2 viikkoa tulee olemaan melko kiireellisiä, mutta hyvin antoisia. On, kyllä tämä on ja joulu tulee ja Jason, kiitos sulle ja kiitos työrupeamasta meidän tiimissä. Seuraavalla kerralla tässä on joku sun sijasta, mutta toivotaan, että vierailet tulevissa jaksoissa. Ehdottomasti ja kiitos teille kaikille. Tämä oli ensimmäinen Mika-kästi.